Ei tommosia puhelee, ei tässä nyt vielä ole kyllästä. Se on kuluu aika, kun sä vähän esittelet, melko kerrankin ollaan kiinnostuneet kuuntelee kaikuu. Jaksattako kuunnella loppuun, kun mä väännän kaikki? En mä tiedä, kuinka kauan se kestää. Mä ottaisin luurit pois ja lähden käymään vaikka jääkaapilla, jos alkaa kyllästyttää. No, joo, en mä sitä viitti lennottaa niin kauan. Joo, Freikkari. Juu, Freikkari ääneen. Joo, olen tätä maahuudessa ja sillä nyt mä Lankmankin jo kuulen ja sillä se ei enää ole mitään lukuvaikeuksia. Hyvin tulee nyt ainakin hänen, onko hän nyt paikkaa vaihtanut ja nyt mä aieks tavallisen hyvin. No niin, hienoa ja ne tuut semmoista 7, ei 6 signaalia tänne päin ja hyvin luettava. Joo, jos hän tulee 5 ja kanssa hyvin luettavaa. No niin, jotakin hyötyä oli nyt paikan vaihtamista. Joo, näin, no joo, kyllä. Joo, nyt kuulen oikein hyvin ja sillä ei oo nyt enää lukuvaikeuksia eikä muuta. Tulee oikein hyvin tänne Eurellekin päin jo. No niin, se on hyvä. Kiva kuulla tuokin pitkän aikaa niinku äänet, kun ei ite tässä pahemmin tullu oltua. Ei tässä itekään sitä paljon äänestä tullu oltua, että se on itekin vähän tullu hiljaa vaan ja sillä ja paljon äänestä on tullu oltua. Vaikka on vähän uusittu näitä laitteita ja antennia ja kello. Mulla ei tukiasema olekaan tällä hetkellä muuta kuin Pulssin luona Harjavalla, mutta siellä tulee niin harvoin autoja. Ei mulla ole edes konetta. Mikko muija on töissä, niin sit voi autoa laittaa koneen kiinni. Muuten ne lähtee kun leppä keihään tosta noin. Päästään ne muitakin ääniä. Joo, se on vähän happa se sun Ekkomasteris kaipais jotain pientä. Se kahisee, tiedätkö, tulee sun äänes mukaan. Se on varmaan sitä PTT-kytkimme kipu, mitä niissä useasti on. Huomaa koko sakkomoista. Joo, kyllä se vähän rahisee. Entäs nyt? Rahiseeko nyt enää? En usko se. Tai ainakin voi rahistaa. Joui, paheni. Paheni. Se on aina lukkoilla nähty. Paheni vaan. Ekkomastereissa, kun siellä on niin monta kytkentäpintaa siellä kytkemessä, niin joku niistä nyt ahdistaa vähän juu. Se paheni kyllä tosiaan, että se on niin kuin se on riippuvainen, missä kohtaa sulla on se kytki painettuna. Joo, mä vähän aikaa runkkaan katsoa jollakin kuulkanavalla, niin katsotaan sitten parantaa. Joo. Mä purin joskus tommosen Ekkomasteri PTT-kytkimen, kun mulla oli noin varaosa Ekkomasteri-mikki. Vittua. Siellä on semmoinen rakenne, että sen pystyy purkamaan. Sen pystyy kyllä määrätyllä pisteellä, pystyy niinku uudistaa, jos haluu ja viitteliäisyyt riittää, niin sen voi korjata, tehdä niinku ne kytkinpinnat uudestaan. Eikö siihen Ekkomasteriin myyty kaikkia varaosia näitä tankulanappeja ja tämmösiä, kun mä muistasin joka näin. No niin, tämmöstä pientä hienosäätöä mäkin tässä vähän trimmaisin vielä sitä ulos antia, niin koitan hiukan pienennellä. Tää kumminkin tässä tuuttaa sillai kertaallisen hyvin. Huomaat sä Rusakko siinä autoa mitään, kun mä olen tää pienennelty hanoja? No, täällä en mä niin järjelliksi tehnyt kyllä mitään havaintoa, että olisi jotain muuttunut. Tietysti melkein tää pomosta niin ei oo kauhean niin suuri, niin en mä äsken huomannut oikein mitään eroa, mutta toi joo, varmaan kauemmalle tai pitemmälle se varmaan huomasikin ero. Tää
Joo, ulkolaisia pojilla tuli raporttia tuolta isommatolta, että semmosia vielä kuuluu, että ne tähän vielä noustuu. Mutta eikö se Latvakin tuossa äsken sanomassa aika sitten, että hän auto olisi kuljetus. Tulee varmaan sillä leikekulmassa. Joo, itse kyllä mullakin tää tulee taustaa. Kyllä se alkaa ulkomaalaiset taas tulemaan esille väitellä, ettei siinä mitään. Tää on vielä onneksi kohtuu hiljainen tälleen testiolosuhteissa. Onneksi, että eivät sitten häiritte sen enempää. Juu, niitä kyllä. Mulle sit ei tähän vielä oikein tuu, salpa oli päällä juu. Joo, USB:llä se on hyvä olla juu. Pois sitten, jos ottuu oikein pienillä signaaleilla joku juttelemaan, niin saattaa käydä niin, että sitä on vaikea lukea, kun se salpa vetää välillä kiinni. No, ei mitään. Kyllä jos joku jostain kauempaa sattuu kuulemaan, niin olemme pelkkänä korvana. Me ei ole niin tarkkoja taajuustarkkuuden kanssa, että tähän saa osallistua tähän rinkiin kyllä, jos